No niin, täällä ollaan. Jep. Tosi liukkaan tuntosta on. Viileä keli, mutta tosi kuuma rata. Joo. Lämpenyt. Kolmekymmentäkuusi. Okei, se nousi, koska se ei aikaa jossa 34. Onko meille tullut osumaa takanurkkaa? Mä ajoin tuossa kakkosmutkassa niiden esteiden yli. Ne, mitkä on siinä ulkokanttarin päällä, niin möykyt. Ah, okei. Okay. Tuli varmaan siitä. Koneetökki. Joku pieni pätkähdystäkö tännekin? Joo. Kiva, kun menen ennen mutkaa tommoseen diasoon.
mitäs kärjen kierrosajat on. Parhaimmillaan. Okei. Okay. Ei näy niin maagisen kovaa mene sielläkään. Hyvää ruuhkaa. On aikamoinen letka jo.
hyvää vääntöä. On. Blokkaa vielä. Aika ikävästi veti eteen jo. Melkein tuli kylkeen. Vähän tuossa viimeisen sikaani exitissä rupes puskeen. We'll be right back.
kivasti palautui renkaan, kun tuo taistelu loppui tuossa. Tuntui tuossa ajassa välissä, ettei tämä käänny enää ollenkaan. Joo. Yes, then.
Oikos tää Sepe Maari, jonka mä ohitin? En muista nimeen. Demarin. Demari on kuitenkin. Onko ruttuun ajettu tuo auto? Se oli kolaroitu, minkä mä ohitin. Ihan pikkuryppy nokas. Joo, ei se sitten ole, se on eri auto. Se oli koko kylki sisässä. Voi että minkälaisessa paikassa päästi ohi. Joo.
Oho. Se meni tuurilla jo. Yritin kääntää aiemmin sisään, meni vähän liian aikaisin. Vielä kolme. Jep. Gracias.
WC-tauko. Yes. Pit. No joo, aika tasapaksu suoritus oli. Kauhia taistelua tuossa keskistintistä. Joo, sillä oli hyvää vääntöä koko ajan, mutta ei nyt mitenkään huono suoritus. Joo, 24 sekkaa repaarissa ja taitaa mennä tässä renkaanvaihoyhteydessä. Eipä tuo kärkitiimi nyt ole ajanut kuin semmoista sekkaa vajaata sekuntia kovempaa, ettei tässä nyt ihan hujalla oltu tämän vauhin kanssa. Siinä kyllä vaan kävi niin, että kun joutui niin paljon sekä hakemaan sijoituksia että puolustaa niitä, niin suli eturenkaat aika pahasti. Voi olla, että sulla on kyllä parempi vauhti nyt, kun ei tarvii niin paljon vängät. Joo. Saako siinä puoleen stintin kohdalla puskeen, enkä mä saanut sitä sitten enää oikein rauhoittua, vaikka mä yritin ajaa kuin siististi. Mutta joo, onnea matkaan, mä menen suihkuun asti. Jep, thanks. Katsellaan.
Thank you.
Huomaa paikalle. Onko nokka pahasti kasassa? Ei ollenkaan. Kämpä ryppää. Ihan turhaa tuli 2x4. Joo, vähän ehkä puskee siitä lähtien enemmän, mutta siinä on kyllä vääntöä, niin oikein tiedä sitten, että kuumeni kovaa renkaat siinä kohtaa. Okei. Okay.
Jos tuntuuko toi setup liukkaalta, että ykkösestä ja kakkosessa niinku Jukka väitti? Ei mun mielestä. Tää on kaksi täyteen, vaan haluatko optimoida? No mä katon lähempänä sitten sen stintin loppumista. Sulla on vielä 9 kierrokseen bensaa. Mä poistan vielä hetkeksi.
back. Takakulmakin pikkasen rutussa. Se on ollut vissiin alusta asti. Sitten mä asuin tässä Sikaanissa pari kertaa sitten. Vähän turhaan reilusti kanttariin ja kuuluu törmäyksen ääni. Ei vissiin tullut autoon kuitenkaan mitään. Surkea auto kyllä, kun te ajatetaan eturenkaisiin oikein tuntumaan. Näin on. Thank you.
kaksi vielä pääset. Varmaan mitä ylimääräisiä optionaaleja ei kannata ottaa. Joo, ei kannata. Mitä sä meinaat tankata? Panna täyteen vaan. Ehkä siinä voisi vähän pari litraa poistaa. No, mä katson tänään. No, mä vähemmän 5 litraa. Pit. Inkkeä on vissiin 17, että ihan liikaa jo jäljellä. Joo. Joo, niin tää ehtii mennä renkaan vaihdon aikana hyvin. Niin, tiedä sit onks sit hyötyä.
Dead, you've got the cord. Showing that's a black flag. Ihan rauhas vaan. Jaa.
toi Audi uistelee pahasti. Hyvä. Tässä on hyvin aikaa yrittää saavuttaa toi Daniel.
bensan kanssa ei mitään ongelmaa. Okei. Okay.
Onks tää mun takana joku nopea kuskin? Oh, ajaa 290. Voisi vaikka harkita päästä se ohi, ettei tule mitään vahinkoja. No, jos ei tarpeeksi hyvä kuskin, se pysyttelee tuota kenen. Hienoa. Mitäs toi seuraava Erling, minkälaisia kierroksia se on? Kaksi ysi nollaa parhaimmillaan ja 293 suurin piirtein. Et oo saanut kiinni sitä oikeastaan stintin aikana ollenkaan. Okay, eli keskitytään viidenteen sijaan. Joo. Thank you.
Thank you.
That's the checkered flag. Hienoa, ja vielä nopein aika loppuu. Great job, driver. No, ihan hyvä rytmin sai päälle. Joo, ja oli ihan niinku tyydyttävä kisa kaikin puolin, että oli muutakin kuin yksi ajelu. Oli joo, muutamia ohituksiakin. Täytyy katsoa uudestaan se siihen Chicaniin ohitus, se oli aika piukka. Joo, täällä on kyllä nuo paikat semmoiset, että jos toinen auto lähtee rinnalle, niin ei sinne kyllä niinku halua välttämättä puolustaa niin kuin asemansa ihan viimeiseen asti. Ei, se on totta. Aika hyvin hän antoi tilaa ne muut autot. Joo.